Moi! Tää on nyt tän chapterin niinku eka peli. Siis teille katsojille niinku videolle. Niin kohta alkaa jo peli. Niin oottakaa, mä pistän redin meillä. Niin. No mä pestin Silver 2 tässä Ravintassa olleen. Pitää lähteä mennä pois pelistä, mutta silleen. Ekassa pelissä mä jätin niinku kakkoseksi, toinen mun toinen, niin mä olin kymppisenä. Ne. Silleen. Vähän mä kuulun. Peli lähtee kohta. Silleen. Tää on mun niinku, mä pelaan vaikka yhden pelin, koska kohta alkaa harkat, niin silleen. Kumpi on parempi? Travis Scott vai toi mikäs vaan? Venatkaa. Travis Scott vai toi Skinny, mikä mulla nyt on? Oottakaa, mikä tän nimi on? Felina. Niin Felina vai Travis Scott? Kumpi on parempi? Ja siis mun nimi on sen takia Mikan päät, koska toi peli niinku, niin se antoi siis, kun se ei antanut niinku mennä, se ei anna vaihtaa enää nimeä, niin kattokaa sen takia. Jos te haluatte ottaa kaverit, niin ottakaa. Mä vedän nyt peliä. Vois arvoa vaikka pari ilmasta battle passia teidän katsojilta. Jos te haluatte, laittakaa kommentteihin, jos haluatte. 2 ilmasta battle passia. Mä voin giftaa sitten kerttinimet. Siinä voi mennä jotain 2 päivää päivä. No peli jo alkoi, niin meikä laittaa nyt tuohon. Oottakaa. Tossa. Minne se lopettaisi? No mennään nyt vaikka aluksi. Pitääkää nyt randomi. Ei mennään tästä. No, mennään vaikka tonne. Tonne. Tulee vähän porukkaa, en mä tiedä jääks nähdä aluksi. Koska täällä on se yksi naamari. Niin saa sen miakan kanssa. Joo, yksi meni jo hakee. Kato tuolla. Tuolla on eeppinen legendary chesti. Noniin, käydään katsoa toi. Käydään katsoa. Mitä luuttua? Anto, ihan kova. Legendary. Vedetään tästä niin liikkuka. Otetaan pumppu. Oota, minä tähän. Laittaa tänne. Joo, pistää hiilaa kauas. En mä tiedä, olisiko toi ollut kova pelaamaan. En mä tiedä, pitää katsoa. Tässä oli ainakin porukkaa. Tuolla sodintaa. Joo. Täällä kuuluu ääniä hirveästi. Portin grafiikat on kyllä muuttu aikoinaan. Odottakaa, katsotaan, että jos tulee, niin tällä puolella varmaan tähän. Mä tiedän, onks joo. Jäi.
Oota, pitää katsoa, että yksi puske. Joko, en mä tiedä, otetaan nyt asetusta. Ihan ok tappus. Ei jos se voi kyllä pelata, se ei käteen mulle kyllä yhtään delata. Pitää hakkaa vähän maksakaa. Mutta noin. Kato vähän tästä. Katsotaan. Uskaltaako tänne mennä? Ei kyllä. Uskaltais. Kato tuo katolle, tää on sieltä perä. Onko se maski otettu? En mä tiedä. Mä nyt mennään kattoo tää paikkaus. Sieltä kuuluu. Mut kommentoikaa muuten tän sisäni toi paras ase. Joo. Sit chesti. Ei toi kyllä. En mä tiedä. On se kyllä varmaan parempi. Lähdetään väksi. Tässä on tietysti pahoja haulikkoa. Miksi tää aina laittaa tänne? Ihan huono vai. Nyt on tuo juothaulikko. Kommentoikaa muuten alas, kuka on teidän lempidubekki. Tuleeko tänne? En mä tiedä, tuleeko. Katsotaan. Käykää tilaamassa muuten Eskalipin kanalta. Siellä on kovia videoita. Omasta mielestä. Vielä tätä on. No, katsotaan jaksaa. En mä tiedä, onko se kova. Tässä ampu. Hänen. Täällä. Mistä tulee? Tässä katsotaan. Näkyy vielä. Mitä pyssyn pelioksessa. Tuolta taitaa. Nyt lähti Launchpadilla varmaan. Ja nyt lähdetään veksi. Mikäpä haulikon nimi on? Driver Auto Shotgun. Aika kova. Perin rifle. Tää on kyllä perin paras nopeampi. Täällä on aika botteja tyyppejä. Niin kuin äsken mä sain 540 plussaa ränkkiin. Mutta vasta mä en oo pelannut ränkkiä vielä niin paljon aikaa. Ne heitetään toi pois. Kommentoikaa muuten, kun meikä ei löytänyt yhtään lipua vielä. Ja kattokaa mikä siellä on. Kimaltelee siellä, bro. GG, tuleeko? Anna haukka. Oee! Kattokaa mitä meillä tulee. On kyllä kova, bros. Hyvä. Mikä tää niinku on? Tää on ihan hyvä haukka. No. No, nyt on ihan hyvät hommat silleen alkuun. Tää on aika hyvä. Onks pelissä muuten enää mitkikään? Tuolla on jotain ihme leijoja. Kun katsokaa peliä päivittänyt, niin en mä kerännyt vielä pelailla. Kommentoikaa muuten alas, kummalla te pelaatte. Tuolla mikä se on? Tuolla PC:llä vai pleikalla. Me ite ainakin tykkään pleikasta enemmän. Kun ei osaa tuolla PC:llä niin kunnolla pelaa. Mut PC:llä on varmaan, PC:llä on kyllä parempi pelata. Ne ainakin on kuullut kaikille, jotka kaverista pelaa. Mä oon sitten 10 vuotta, jos sitä haluaisitte tietää. Ja syntynyt syyskuun 12. Kuulekaa tulee. Joo, me ollaan Suviin tässä rajalla just. Mitä tuolla? Kämppä. Oikeesti, remixi se oli aika ok. Mut siinä meikä veti varmaan jotain alle 50 victory.
ei täällä kyllä näy porukkaa. No meikä käy vessassa tässä välillä. Onkstaan tosta vaikka tää chesti, niin sitten mä käyn vessassa, niin älä sitten ihmetellä, jos typpelin hetken. Kolmannen. No mä jään nyt tohon, niin mä käyn vessassa. Mä panen turhaillisen ampumisnäyttöön. Ja nyt settimään vitsi. Ja tällaista. Digitty on kova pelaa, ja tätä. Ei se fottanut. Kattokaapa tätä junaa. Ottakaa meitä näyttää pelissä. Tuossa. Niin, toi on ihan hemmetti roska. Ei näytä kyllä hienoa. Nyt se menee rajaan vielä. No arvatkaa mitä. Silloin kun meikä oli jotain skidi alle 5 vuotta, niin silloin kun pelattiin vielä pikkuilenkaan korttia, silloin meikä silloin rajaa, niin mä sanoin sitä alienimaksi. Eikö vähän? Naps. Näkyykö tyyppä bro? Voiko tässäkin? Joku. Tässä on chest. Tuolla chest ja ainakin. En mä tiedä, periaatteessa me parempia kamaa. No otetaan noin. Noin kyllä hyvä. Se näkyy. Remixi se ei kyllä ollut mitään. Se oli kyllä menestys, koska Forttia pelattiin sille vähän enemmän. Koska, no, OG on kyllä jonneenkin. Mikä toi chesti muuten? Kattokaa, mikä tää chesti on? Tää hemmetti. Mikä tää on? Häh? Mitä mä saan tehtyä tällä? Mitä tää tekee mulle? Auttaako tää jotain? Jättäkää kommenteissa, auttaako tää jotain vai onks tää vaan jotain? Oottakaa. Mitä tästä poistit? Otetaan tossa. Mä tosta. Ei anna. Katsotaas. Oottakaa. No. En mä nyt vaan saa. Oottakaa. Olisiko täällä alla? Joo, ne hävisi. Tossa on 1. Oottakaa. Ja näyttää hieman näkemistä. Tästä kyllä. Oot. Oottakaa. Hei. Leikkarilla on huono edittää niinku. No niin me saatiin joku. Mä ostan kyllä passin huomenna. Sinne. En vielä jaksanut. Koska en mä tiedä, jos sieltä tulisikin huonoa tavaa, niin kyllä aika niin. Jos me ei päästä nyt ligit pois täältä. Ligit me ei päästä pois täältä. Oikeesti. Pääseekö tästä pääsee? Hui elämä. Nyt on pakko mennä. No voi perse. Vedettiin 77 damagea. Näin damagea siis. Joo niin, päästiin rajalle. Ei mitään kyllä. Ei kannata vielä mitään. Tuolla on viika. Joo, mennään vapustelemaan. Nyt se toi niin tuo.
Toi pelaa olikin tietsikalla, kun rakentaa niin nopeasti. Pitää vaan ladata. Tossa toi on, koska se on puolen jo. Ei tee. Ihan puhtaan. Oi saamatta, vetää paljon. Pitää hiilennetä. Hiiletä tästä. Se tulee alas siltä, se kuolee kyllä. Täältä tulee kaikkea. Pitää lähteä veksi. Oottakaa ja dataan. Oottakaa mä hiilettä nopea. Oi saatana, se vetää kyllä paljon. Millä se ampuu? Tuolla oli mytikki. Mitä toi jätkäski? Mistä ton skinnin sai? En mä tiedä paljon. No niin, me saatiin aika paljon hyviä rankkeja. Heittäkää kommentteihin. MP. Venäkkä. MP tää lippis. Japanin vielä merkkiä. Mä astin 50 maksaa. Kannattaa katsoa PlayStation Shopista. Mä en tiedä miksi Fortissa nykyis on tämmönen. Mä lähden harkkoihin siis joskus Abot-tasolta. Niin silleen. Jos mä saan joskus 100 seuraajaa, niin mä voin tehdä tunnin spessun. Niin kuin, että pelataan tunti Forttia pelkästään. Vai otettaisiko? Tää on sitten teille. Jos mä saan 1000 seuraajaa ennen 2026 mennessä, niin jos mä oon saanut yli 1000 seuraajaa, niin arvotkaa mitä me tehdään. Me tehdään tunti aikaa päästä Unrealiin. Jos mä en pääse, niin mä hyppään jääkylmään lumihankeen. Ja sit mä voin tehdä vielä yhden jouluspessun. Tässä vähän joulun jälkeen. No kertokaa kommenteissa, mikä kalenteri teillä on. Oottakaa, mä käyn. Oottakaa. Mulla on itellä ainakin tämmönen Haribo. Mut peli alkaa kohta, niin pitää mennä. Oho, se tippuu, ei haittaa. Peli on tärkein. Oi saamari. Puhelin ei mennä kestä. No niin, nyt kattokaa sitä. Kattokaa tää peli tarkasti. Mä voin ottaa kyllä Victory Cupista nyt vähän noita energiaa. Mitä ihmettä? Oho, näittekö te ton lagin? Näittekö te ton?